Hyvää iltaa uutisista. Keski-Suomessa on parhaillaan käynnissä poikkeuksellinen paluumuuttoilmiö. Tuhannet aikaisemmin Jyväskylässä asuneet tai opiskelleet ovat päättäneet palata kotikaupunkiinsa. Toimittajamme Minna Ristikivi raportoi Jyväskylästä, missä paikalliset paluumuuttajabongarit tarkkailevat herkeämättä tilanteen kehittymistä. Tunnelma täällä rantaväylän yllä on innostunut ja odottava. Ja pelkästään tänään paluumuuttajabongarit ovat tehneet lukuisia merkittäviä havaintoja. Muun muassa puolison ja kolmihenkisen poikuen kanssa liikkuneen mustapyrstödevaajan. Paluumuuttajabongari Pekka Huhtasuo, mistä tämä erikoinen paluumuuttovirta oikein johtuu? No, havaintojemme mukaan paluumuuttajilla on syntynyt erityinen tarve panostaa elämässään laadukkaaseen arkeen ja omaan yksityiseen hyvinvointiin. Entä millainen on tyypillinen paluumuuttaja? Tavanomainen paluumuuttaja on aiemmin Espoossa pesinyt valkokaulushaikara, Arbea Collum Albus. Ne liikkuvat tyypillisesti mustan värisellä farmarihenkilöautolla. Ja niiden muuttoreitti kulkee usein tästä nelostietä pitkin. Ja sitten on tietysti tämä pariutumisvaiheessa elävä Tinkku Lepinkäinen, Marius Duopus. Se on käynyt kokeilemassa siipiään etelässä ja kaipaa nyt takaisin alkuperäiselle asunseudulle. Sillä on lajille tyypillinen ja selkeästi tunnistettava kutsuääni. Se menee tälleen, että... Onko jotain lajeja, jotka houkuttelevat bongareita kauempaakin? No, hieman harvinaisempi laji on tietysti urahau. Eli ulkomainen paluumuuttaja, Falco Negotium. Viime vuonna bongattiin Atlantin yli lentänyt hyvinvointiteknologia-alan yrittäjä. Hän oli viihtynyt Piilaaksossa 20 vuotta. Häntä tultiin katsomaan jopa Viitasaarelta asti. Lisätietoja paluumuuttomahdollisuuksista Jyväskylään sekä alueen avoimista työpaikoista löytyy osoitteesta paluumuutto.fi. Uutisista näkemiin.